Hei, rakkaat lapsukaiset! Tänään Jususeta on täällä vittu katsomassa teidän ihan paskoja meemejä taas. Tää on tää klassinen shitposti, mitä te katsotte tosi paljon, että No okei, okay, tää oikeesti ei se oo shitposti, tässä menee niinku tosi pitkään. Et mä niinku oikeesti istun tässä jonkun tunnin avaamassa jotain meemejä. Niin. No vittu, mitä muuta mun pitää sanoa? Mennään katsomaan meemejä ja... Joo, niitä voi tosiaan lähettää, kun mä pyydän. Kun mä pyydän mun My Stories tässä snapissa. Sitä voi kans seuraa, että jos katsotte niin kuin aina My Storyt, niin sit siellä on tietysti ilmoitus, jos mä uppaan uuden videon, kun YouTube on noiden ilmoitusten kanssa vähän YouTube. Ai, se on kussu siihen, no niin. Hyvä kissa. Kissa suorittamassa kissan funktiota. Jusu BMW-projektivideon jälkeen, no ei kyllä. Ei kyllä ne BMW-projektivideot köydyttää mua tosi paljon. Juu, siinä on jonkun kulli. Yllätys. Siellä oli jonkun kulli. Oranssimies tapahtuma. Trump event. Mikä on Trump event special? Mitä helvettiä, miksi on ne... Siitä leijaili joku partikkeli. Mitä helvettiä. No bitches? Jou, LV vöitää. Nää on näitä kylmiä öitä. Jou. Te tiedätte, oikeesti jos ois tommoset niinku paskakalsarit, niin joku maksaa niistä ekstraa vaan sen takia, että siellä on paskaa. Mä lupaan teille oikeesti. Siis oikeesti mulle oli niin iso juttu, tai niinku, tää oli tämmönen niinku realisaatio mun elämässä, että Piritori on niinku oikea paikka, että jonkun paikan nimi on Piritori. Et joo, mä en oo niinku PK-seutulainen, mä oon pahoillani, mä asun Kaartier Pirkanmaalla. Mut niinku, puolesta Snapista valmistuu koodereiksi, kun MS näkyy joka päivä 1-25, 5-50, 1-15. Ne on kyllä tosi random numeroita, ei sulla noin numerot väärin. Siis äijät, kuka teidän ryhmächatista sais isoimman tuomion, jos se liikattais? Se en ois minä, onneksi. Meidän ryhmächatissa en ois minä. Ihana miksuris. Government Debt Simulator. Hyvä valtio vittu. Ja ekonomisen romahduksen ja euron arvon romahtamisen. Ja Suomen lakkauttamisen. Mikä toi on? Mitä helvettiä? Jäijä vaan kuvaa siellä silti. Siis äijät, viime päivinä me ollaan mietitty, että tietysti, kun Bemarissa on se vitun iso kattoikkuna, niin sinne saisi tosi hyvin konekiväärin sinne katolle, että tietysti, joku voisi vaan sieltä takapenkiltä mennä siitä kattoikkunasta. Se olisi ihan vitu hyvä. Mutta kun kakkosreikä on koittava, here I come kakkosreikä. Kakkosreikä, tässä on kakkosreikä. Kakkosreikä. Paska on reikä täynnä. Man kautta tää reikä on paskaa täynnä. Meitsi. Sieltä tulee mainoksia. Joo. Tai ei mainoksia, sieltä tulee meemejä. Mä oon borderline retarded. Moneen asti Bauhaus on auki. 21.00 ja pitäis muistaa ulkoa. Vittu, täällä on monta meemiä, mitä helvettiä. Tää on tää sama kissa. Siis, kun mä katson näitä meemejä, niin mä en niinku ymmärrä, miksi tuossa on niinku kuva tosta kissasta. Okei. Joo. Kummalla puolella olet? Motonet vai Bilteeman? No kyllä, mä oon ihan varma. Teidän niinku pitää kommentoida alas. Motonet vai Bilteeman? Mut kyllä se niinku Motonet voittaa ihan ets. Bilteemasta saa vaan ihan paskaa. Bilteeman on ihan paska. Toi on muuten jännä. Niinku tässä tulee mieleen, että miksi Suomi alistuu kaikkeen, mitä EU käskee, mut sit Ruotsi ei tee niin ja ne on silti EU's. Et ne servas, niillä on oma vittu valuutta ja ne saa myydä nuuskaa. Mut sit Suomi vaan niinku, Suomi on vitun kuk oikeesti, Suomi on vitun kuk. Mä vaan niinku alistutaan. Mä heräsin tänään tosi vihasena, mä oon pahoillani. Täältä tulee rage-kommentari oikeesti. What the dog doing? Mut noi äijä tonne pitää laittaa tonne alas silleen niinku ovelasti se, että noi aukee noi vitun läpät. Ei se koira osaa ottaa sähkäriä tosta. Ei onks tää? Kato morjesta, lähetkö kahville? Onpa nalle tämä kysymys. Vedä homo käteen. Oot kuin 5-vuotias kiukuttelee, kun ei saa tehdä mitä haluaa ja itkee ja piereskelee. Nussi mutsisi, huora, tapa itsesi, vitun pelle. Ja
Vitun pelle. Tää on vitu hyvä video. Sillä äijällä, joka teki ton, toi oli vitu hyvä video. Valehtelin. Pelivideoita ei ole. Ota vaatteesi pois. No siis joo. No siis jos Pauli sanois noin, niin kyllä mä ottaisin. Ne on ne kultaiset kutrit, se on melkein kuin naista panis. Miten rajaa? Lue S-etukortti. Jos sinulla ei ole S-etukorttia, olet huonompi ihminen. Älä ota ostoksia, vitun köyhä. Siis, miksi S-marketissa ne, tiiäks, piippauskassat, vittu, miksi ne puhuu? Siis, jos mä menen hikkykassalle, niin mä en halua puhua kellekään, okei? Okay? Niin miksi ne puhuu mulle? Niinku shut the fuck up. Plus, niinku nykyään ei kai edes saa silleen niinku erillistä S-etukorttia, että pitäis kuulua S-pankkiin, niin shut the fuck up. Ihmisryhmät, joiden pitäisi hävetä. Moneenko noista kuulut? Ite on kaikki noin. Varsinkin Putinin suomalainen kaveri. Joo, myyrä. Äijä, sulla on myyrä sun kämpässä. Wild satsuma. Onks toi edes satsuma? Toi ei tyylinen... Onks... Kun se vähän näyttää siltä, mutta se voi ollakaan se, että se ei oo, kun mun mielestä noi takavalot näyttää erilaiselle. Joo, joku kertoo kommenteissa. On kato, upin kulli. Siinä. Tää on hieno kuva mun mielestä. Ja loppu ei näy. Oletteko te valmiita, kun inflaatio etenee, niin teidän palkat ei nouse, mutta bensa maksaa 10 euroa litra. Onko sitten vittu kivaa? Naurattaako hä? Saatana. Kouvolan piristämiseksi suunnitteilla uusi urheiluhalli. Kyttiä turpaan. Ei paljon teidän paskalamauttimet auta, hä? Joo. Asia on näin. Mitä vittu pikku Olavi? What the hell? Siis Olavi olisi voinut olla tälläkin videolla niinku näyttelijänä, mut se lähti niinku joku tunti sitten. Tää on tosi surullista, mut... What the dog doing? Analyysi. Luvassa klassinen B-rykä. Venäjä aikoo puskea full bailla Banskun kautta pommialueelle B-hän, heittää smoken CT-hän ja molluttaa auton. Kukaan ei oo pysähtyä, kirjoittaa Iltalehden toimittaja Lauri Nurmi. Ja kai ne ostaa pesarit kaikki. 80 on parkkisakko jäi kirjoittamatta tarkastaja. Oli sen verran lihaksikasukkeli. Oikeesti mulla oli niinku semmonen voimafantasia, et tieks... Kun tulee semmonen parkkipatenäijä, se tulee sinne niinku parkkipaikalle. Sit sulla olisi niinku, vitun masseissa, sulla olisi semmosia niinku paska-autoja, mitkä oot ostanut, et... Sä vaan ajat ne siihen sen niinku eteen, siihen tielle. Silleen, että se ei pääse enää pois sieltä parkkipaikalta. Sit käyt vittu ruuvaan kilvet niistä irti ja sit oot silleen... Joo, tää jää nyt tähän, tästä piti ottaa kilvet pois. Sit vaan lähet. Se, kun se ei edes haittaisi, jos olisi paljon rahaa tehdä tommosia trollauksia. Mitä ne tekee? Ne hinaa ne pois ja lähettää sulle laskun. Sitten, se harmittaa sitä parkkipeteä paljon enemmän. Älä tee sitä, sinulla on vielä toivoa, sinä olet tärkeä. Joku kuuntelee aina. Kotipizza, Puuhamaa ja Oulun taidemuseo. Muistakaa se, lapset. Toi oli critical damage oikeesti. Critical damage näytti tosi pahalta. Mitä helvettiä. Se on melkein Olavi. Toi kyllä taitaa olla erirotunen, mutta se on melkein Olavi. Niin kun tämä kuva saapui ruudulle, niin siellä on ainakin joku 10% katsojista, millä jysähti. Thank you God for not making me attracted to feet. Thank you God. Mitä meitsi? Meitsi. Toi kuva saattaisi olla niinku realiteetti, mutta mä en suostunut pistämään sitä päälle. Kovasti yritettiin, mutta en suostunut pistämään sitä päälle. Mä en tiedä ymmärrättekö te, mutta jos siinä on niinku natsireferenssejä, tai joku kuolee, tai sit siinä on niinku kulli, niin mä en voi näyttää sitä YouTubesta, tiedättekö te. Kaikki mun videot on niinku näettekö te kuin pieni väli tossa on, mun kaikki mun videot on näin lähellä sitä, että niistä menee mainokset. Vaginassasi on havaittu mahdollinen kasvain. Diagnoosin varmistamiseksi tarvitaan kuva. Laita osoitteeseen raima@maansiirtofirma.fi. Vittu, kyllä täällä alkoja riittää, perkele. Yksi akka sanoi, että en myy, niin toisessa annetaan hymyssä sui viinaa kouraa. Ihana Pasi. Mä rakastan Pasia. Mä rakastan noita Suomen loisia. Suomi ukkuu valkoinen, mutta tampaat enää keltainen, ten porkkaanasta sen. Ei urborotta, olet turhaa hommaillut.
Nyt on huhtikuu ja ukkos tuo on kohtaa sulanut. Ei oo kiva. Meitsi, mitä mieltä olette siitä, että kesä on nyt ohi? Nyt alkaa pikkuhiljaa syksy, kelit viilenee ja talvi on tulossa. Parin kuukauden päästä lunta. Mä vähän vituttaa, mä pistin tomaatteja kasvaan parvekkeelle, eikä ne niinku kerinyt tehdä mitään. The last meme. The last meme. Juu. Istuisin tuolla terassilla, et ois päässyt videolle, jos ei ois ollut viimeinen meemi. Kiitän teitä kaikkia, kun te katsoitte. Huomenna ehkä uusi video mulla ois salee niinku... Mä katson, miten se edistyy, okei. Okay. Tilaa kanava, tänne on tullut tosi paljon uusia tilaajia nyt. Lähiaikoina jostain syystä, se on toi varmaan toi ES-video ja sitä edelleen video sai tosi monta näyttökertaa, niin kiitos kaikille ja tykätkää jos tykkäsitte ja silleen.